Moottoritilassa helposti tehtäviä tarkistuksia itse niin on muutamia. Semmosia, että katselee moottorin ympäristä, että onko vuotoja, että vuotaako mitään nestettä, nesteiden tason määrä. Näissä yleensä läpinäkyvissä säiliöissä on raidat, että mihinkä kohtaan pitäisi vähintään ja mihinkä maksimissaan. Ja akun kiinnitys, onko akku kunnolla kiinni, se on hyvä olla, tai pitää olla kunnolla kiinni. Jarrunestesäiliöstä, ne on kans läpinäkyviä säiliöitä ja nää tarkistellaan. Valon kanssa näkee tuosta näppärästä vielä annestettä. Erilaiset semmosia nestevuotojahan et näe tuolta moottorin takapuolelta ja monesti moottoritilat on katettuja, mutta niistä vinkkejä niistä voi saada siitä, että katsoo omasta parkkipaikalta, että onko sinne puututtu jotakin muuta. Kirkasta nestettähän tulee kaikista toimivista ilmastointijärjestelmistä sitä kondensiovettä, mutta värillisiä nestettä ei pitäisi.